Jätä vähän sinne, että sitten kun tulee se liekkikin, siitähän tulee kohta. Nyt. Ja toi laittoi siihen päälle. Nyt näkyy vähän liekkiä näkyy. Joo. Nyt pappa perkele. Pistää nettiin se saata. Facebook. Nyt on jo aika iso lieski. Ja minä todistan, että se oli mua. Kyllä tästä näkee, että se auto on siellä polttaa. Miten vitussa se voi olla noin tyhmä? Ei se välitä kyllä laista, lakia koske häntä. Mitä? Eiköhän sitä ole siinä riittää.